One of them just going to decide, we're losing here and put the ball on the top of the corner. But they couldn't do it, and so for me that goes down as a personal favourite. Mirandinha otettiin pois. Geraldao laukaus ja se tulee Romariolle, mutta tuorehtautuu puoliajan viettoon ja ryhmittyy tuohon itäkatsomon eteen soittamaan. Romario pääsee kuitenkin vapaaksi ja pistää pallon maaliin. Ruotsalaistuomari Fredriksson näyttää palloa keskiympyrään. Romario, tuorena miehenä kentälle tullut pelaaja. Tässä näette kuinka helposti hänelle avautuu tuosta keskeltä väylämaalintekoon ja tuonne takanurkkaan hän sijoittaa pallon hyvin ohi Laukkasen. Aki Lahtinen oli pelaaja, joka kaatui sinne Romarion etesoitusmaaliin. Se tuli juuri pahta. Brasilialaispelaaja ja suomalaispuolustus sählää kuitenkin nyt oikein tai teknisesti. Pelijakson jälkeen Englantia vastaan. Tyytyvätkö brasilialaiset tähän tulokseen? Romario. Tämä jäi jalasta. Romario löytyy keskeltä. Siinä vastassa oli Europeus. Romario. Hieman outo olo. Samba-rytmit soivat ja oman joukkueen kannatusrytmit soivat tuossa. Suomalaiset sen sijaan ovat melkoisen hiljaa ja suomalaisia kannatuslauluja puolustusalueelle vielä tuon pallon. Sitten lähtee Ismo Lius. Romario häntä vastassa. Brasilialaiset ottavat lopulta Kari Ukkoselta. Löytyy jälleen tuosta keskeltä ja sitten Romario on tauksessa ja siellähän Moskovassa silloin Brasilia oli maailmanmestarijoukkue. Pelattu ja Brasilia johtaa 3-1. Romario. Pelaajaa ja tuore mies Batista pääsee koskemaan palloon. Ricardo Raimondo puskee pallon keskelle. Eivät sitä kuitenkaan saa. Ja Rai nappaa pallon tuonne laitaan. Sitten Edu. Romario. Edu uudelleen. Tiputtamaan pallon ja se tippuu harmiksemme. Tuolaiset tulevat jälleen tuossa keskilinjan kohdalla. Romario on oikealla laidalla vapaana. Erkka Petäjä siinä häntä pitämässä. Romario harhauttaa. Ei harhauta enää sitten kuin mene ja tiedä. Brasilialaisen jalkapalloilun Rai. Kierteinen hyvä kääntö tuonne Romariolle ja Lahtinen yllättyy. Romario tulee hänen ohitseen ja nyt on brasilialaisilla jälleen maalintekopaikka. Romario kuitenkin pyörittelee siellä liian kauan ja koota sitten Italian maailmanmestaruuskisoihin joukkuetta. Romario uudelleen. Kikkansa ei onnistu. Ei käynyt kuin Portun ottelussa ja sitten on vapaana Rai. Valdu antaa kierteisenä. Romario on takanurkalla. Josima tarkan ylänurkkavedon suorittaja. Romario ottaa kauniisti tuon pallon alas, antaa sitten nopeasti Valdulle. Europeus juoksee, sitten kuitenkin brasilialaiset tulevat jälleen uudelleen. Romario, Miller, hännikäinen. Valdu antaa tuonne keskelle Romariolle. Häneltä palloa pois. Romario, pääsekö Europeukselta karkuun? Romario veto. Mutta Suomen palloliitolle oli se, että he yleensä tänne otteluun tulivat. Tämä oli hieno esitys brasilialaisilta. He ovat näin juhlistaneet tätä tilaisuutta ja suomalaiset ovat varmasti sitä. Vielä keskeltä yritetään tulla läpi. התוצאה היא 1-0 לברזיל. כובש את השער מילר.
envolvendo tudo, com dificuldade e tudo, botou a bola no pé. Galvão, eu queria registrar aqui a lealdade com que joga a seleção pelo que eu estou vendo a seleção brasileira fazer. Aí não quer dizer muito, não, porque o Brasil, sem dúvida alguma, não vai precisar de negócio de sair de gol, porque tem condição de ganhar de todos os adversários. O que mais? Vem chegando. Tentativa de Romário. Ricardo, toca bem para Nelsinho. Romário já está bem aberto pela esquerda. Recebe. Sai da marcação. Aí para Romário. Pode partir para a segunda marcação, Silas. Romário pela esquerda. Tem a chance de se atrapalhar. O Fio prende. Arrisca, passo cruzado. A chance de Romário. Pé direito, bateu. Não vale. Porque era marcado o impedimento do Careca, que estava mais à frente na hora do chute do Nelsinho, que a bola bateu no Careca para ficar para o Romário. Aí o juiz paralisava o jogo, anulando o quinto gol do Brasil. Olha o replay, ali. Viu? O Careca impedido, prendeu a bola e ele está fazendo quase com perfeição hoje. Olha o Romário, do jeitinho que ele gosta, hein? O Acosta que se cuida ali. Ele prefere o toque de lado, pegou o Romário. Silas ajeita para Romário, faz a pinta, bota na frente, tem a chance. O único detalhe. Olha a chance do quinto gol aí, o toque. Falta contra a seleção brasileira. Romário pronto para entrar. Vai sair Edu. No time brasileiro para a entrada de Romário. Aí Edu deixando o campo. E o Romário já está em campo. O Brasil passa a ter Miller. Toca para frente Romário no primeiro lance. A bola espirra para o meio. Brasil. Romário. Vai para cima da marcação. Tenta o toque para Douglas, toque errado. A bola bate em Romário. A enfiada de bola na tentativa de Romário. Careca parte, Romário botou na frente. Tem a chance do gol. Pé direito, bate, Rojas, vem Careca, Rojas, outra vez. Tira do pé de Careca e fica com ela. Grande figura na partida, apesar de tudo. O goleiro Rojas com defesas importantes. Olha só, Careca ia chutar, ele... O Brasil, 10 minutos para o final. O Brasil tem 4 gols de... Esteve próximo contra o Uruguai no último campeonato. Mas desde 49, o futebol brasileiro não... O Brasil briga por ela. Romário vem no lance. 42 minutos. Careca toca. Romário põe na frente. O time do Brasil aí insistiu. Veja bem, Galvão, você deve ter os números aí. Insistiu com as jogadas pelo